Tyttö näki sillalta kuinka mustaa. Vesi oli alhaalta jossakin. Äiti kysyi, miksi tuo runoja rustaa. Lapsi on kai päästänsä sekaisin. Tyttö itki hetken ja katsoi taakseen. Villinä soi huokaus kaupungiin. Kuinka tämän tuntisi omaksi maakseen? Vesi oli musta kuin aikakin. Ja vesi oli mustaa, äiti kulki mustissaan. Ja pappikin sai kahvia juodakseen. Ja isä oli kännissä, kuinkas muutenkaan. Joku kantoi kukkia eteiseen. Toiset lähtee kuuhun ja toiset Ruotsiin. Toisilla vain pienempi palkka on. Isä lähti 5 vuotta sitten Ruotsiin. Äiti oli silloin jo onneton. Minä panin ikkunan pahvisuojaan, että edes jossakin lämmin ois. Radiossa laulettiin kiitos luojaan. Sunnuntaina äitikin nukkui pois. Ja isä meni Ruotsiin, äiti lensi taivaaseen. Ja pappi sai taas kahvia juodakseen. Ja veli oli kännissä, näin sen itkeneen. Lumi teki enkelin eteiseen. Ja isä meni Ruotsiin, äiti lensi taivaaseen. Ja pappi sai taas kahvia juodakseen. Ja veli oli kännissä, näin sen itkeneen. Lumi teki enkelin eteiseen. Ja isä meni Ruotsiin, äiti lensi taivaaseen. Ja pappi sai taas kahvia juodakseen. Ja veli oli kännissä, näin sen itkeneen. Lumi teki enkelin eteiseen. Ja isä meni Ruotsiin, äiti lensi taivaaseen. Ja pappi sai taas kahvia juodakseen. Ja veli oli kännissä, näin sen itkeneen. Lumi teki enkelin eteiseen. No terve, se on Jukka taas tässä näin. Ja no niin, terve, se on Jukka taas tässä ja oikein hyvä viikonloppu kaikille mun tubettajille, että mä huomasin tosissaan eilen, että mulla on 300 videota tullut täyteen ja katsotaan, me viikonloppuna tein semmoisen ja erikoisvlogiin sitten, että se on semmonen semmonen retromuistojuttu, niin tein semmoisen, mennään kasariluvulle, se on semmonen nuoruuden yksi tärkeä asia, mistä me meinasin tehdä semmoisen erikoisvlogin, kun on nyt tullut yli 300 videota tälle mun kanavalle, ja äsken lauloin Lumi teki enkeleen eteiseen Hectorin kappaletta, että tein jo aikaisemmin pari versiota tästä, mutta katsotaan minkälainen tästä tuli, että tuliko tästä paras. Ja pistettiin nyt tämä mikki tuohon, me laitan tää nyt tuohon vaihteeksi tuon kitarakaan ja vahvistimeen, kun tuo toinen toi Bluetooth tuo soitin, niin se pikkusen vähän sillä ei pysty oikein laulaa. Tai se pitää vähän varovasti laulaa sen kanssa, kun se rupeaa helposti särkeä ääntä sitten, että se on niin semmoista kikkailua sen kanssa.
sen takia nyt kokeillaan vähän täällä tuolla toisella kaiuttimella nyt tai vahvistimella tätä. Mutta kaikkea hyvää viikonloppua ja mie huomenna palaan sitten siihen. Katsotaan huomenna tai nyt viikonloppuna tässä kuitenkin siihen ei toisen videon palata, mutta se ei ole, sen voin tässä sanoa, että se nyt ei ole mikään, se ei ole karaoke-video, että tuskin laulan siinä yhtään säveltäkään, mutta nyt laulettiin Hectoria nyt viikonloppun kunniaksi ja tuon edesmenneen tätini kunniaksi kanssa, että mutta eipä siitä sen enempää, nämä on henkilökohtaisia juttuja ja mutta elämä jatkuu kuten kaikilla, että jollakin tasolla sitten, että mutta kiitos ajasta kun katsotte, kiitos, hei.